Oulusta. Puutarha toimii Oulussa. Puutarha on perustettu vuonna 1974 ja keskitymme kesäkukkatuotantoon. Tuotannossa tällä hetkellä noin 200 eri lajiketta. Kesäkukat myydään pääsääntöisesti täältä kotoa suoramyyntinä. Puutarhan siisteys on meille kunnia-asia ja siitä saamme paljon palautetta asiakkailta. Ja kukkien laatu on myös hyvä, niin olemme vuosittain saaneet kukat myytyä jo ennen juhannusta.